alalokerros. Porojauhelihaa. Porojauhelihaa. Paljonkohan se maksaa painaa? Jauhelihaa. Porojauhelihaa. Hei nyt, mut sitä samaa hässäkkää. Ota, jos on, niin ota lisää vaan. Porojauhelihaa. Tää on näkkileipä. No kylläpä sieltä näkyy. Aha. Saako mun käsi heilua yhtään? Poro. Älä huuda. Mikrofoni. Sujattele. Niin, lisää poroja. Näitähän tulee nyt näitä kiinni. Ei näitä voi enempää tähän. Porojauhelihaa laata. No ne näkyy ne laatat täällä. No niin. Tässä 2 vielä. No joo, tästä on vielä 2. Sitten on kaikki laatat porojauhelihaa. No nyt on kyllä iso latinkin porojauhelihaa. Mä luulen, että täytyy lyödä siihen 4 kilon tai 5 kilon kohdalle. Sitä on hyvä veikkaus. Mutta se ei oo. Mutta 5 ja niitä aika tarkka. Joka nyt tuli punaista, niin tarkoittiko se, että loppuu? Okei, tässä on 5 kiloa porojauhelihaa. Hei, tarkoittiko se, kun punainen nappu tuli, että se ei enää... Juokseeko se lukemaan? Ei tapahdu mitään lukemia. Loppuuko se? Niin sai. Tässä lukee reikä. No tämähän vilkkuu koko. Hiljaa, tärkeä punnitus. Ja nyt menee porolaattojen laskenta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eikä sitä laske ja Posse heiluttaa kättä. Siis poro. 11 kappaletta porojauhelihaa. Joo, ja paljon vasta. 5 kiloa. 5 kiloa, no onpa sitä paljon. Miten sitä voi noin paljon olla? Porojauhelihaa. Takaisin. Oh. Räjähdys. Siellä tuli pieni vahinko Posselle. Mutta kirjuri on aina... Poron ulkofile. No se on kyllä todella hieno. Pankaa noin toiset ensin. On muuten porojauhelihaa. No on kyllä todella. Tämä on sama lokero. Me täytyy tyhjentää. Otetaan ulkofile myös sisäfile. No niin, nyt menee ne bileet sinne punnitukseen. Joo. No silloinhan se on kokonainen poro. Ei voi olla sellaista poroa, että sillä on vain 1 ulkopide. Niin. Niitä on aina 2. Joo. Ainakin ja sisäpillettä on vain 1, mutta olisiko se mahdollista, että ei älä osaa sitä vielä. Tää täytyy kyllä jouluna näyttää. Onpas kylmä, näyttää panna pois. Pannaan nää takaisin. Nää alkaa paleltaa käsiä. Ja kuinka paljon teillä on sitä painoa tullut sinne? No vaikka paljon. Laskuja otetaan. No mä nyt otan... 10 kiloa on nyt jo. Ai nyt on jo vielä alimmainen lot. No niin, Tuonko mä... Tuosta sun käsineen? No kyllä tää tästä nyt nämä fileet voi. Se täältä sille. Kaikki fileet, ulko ja... Siis 2 ulko, 1 file, punnitus. Ne Posse punnitsee. 2 ulko ja 1 sisä. Niin ei Mä vähän siirryn näin päin, että mä kuvaan tämän vaaka. Missä se nyt onkaan se vaaka? Siinä tapahtuu punnitus, joo. Tuosta mä veikkaan. Ja 1 kappale sisäpide. Joo, nauta siinä punnitsee. Mä luulen, että näistä pannaan Ja kiloja sitten- lisää. Joo, ja tässä kirjuri kirjoittaa paperiin aina, että Joo. ensin kirjuri merkkaa Ei ne tullut painot. 2 kiloa. Ei tullut kahta. Voi, ne on Ei saanut olla tullut 5 1,5 kiloa. kiloakaan. Siinä on kilo ja risat näitä. File-hommaa. Sehän on tasan kilo. Tasan kilo on sitä. Noin kirjuri merkkaa taas paperiin, että kilot lisääntyvät. Onko maksettu ilmasta vai onko maksettu porosta? Porosta. Porosta on maksettu. Jos ihan totta puheen, niin ei vielä ole maksettu mitään. Joo, ei ole vielä maksettu mitään. Kaikki rahat otetaan, kun on 2 laatikkoa tullut, niin vierailta, kelle se toinen laatikko, niiltä otetaan koko hinta, että omat jää ilmaiseksi. Hei, olis nää sun? Näinhän on oli joo, ne oli ne bileet. Näin on periaate kirpputorilla, että omat tavarat tulevat aina ilmaiseksi. Ihan jauhelihaa sanoo siellä vielä. Niin. Eikö noin punnitti jo kaikki jauhelia? Niin, Ne ei ole vaan mahtunut tonne. Aina pannaan Nyt ne tulee nämä. Nyt tulee tommonen iso pökäle, mikähän mahtaa olla. Tää on poron paisti. No poron paisti tulee nyt, eikä laittaa sen tohon noin. Ja nyt vaaka jännittyy ja jännittyy, että kuinka paljon... Se voi olla. Voiko se olla 4 kiloa? Ei ole. 3 kiloa on varmaankin Eikö voi toinen. olla 4 kiloa, eikä se niin voikaan olla. 3 kiloa ja... Täällä kun niin mukavasti täällä Lahdessa laittuu.
3 kiloa 330 grammaa. Joo. Se oli. Paistia.